ensimmäisenä heittopaikalla Rauman frisbeetä ja prodiskusta edustaen kilpailua plus 11 tuloksella johtava hallitseva Suomen mestari Henna Blomroos. Seuraavana heittopaikalla Nummelan frisbee-seuraaja Innovaa edustaen kilpailussa toisena plus 12 tuloksella oleva Eveliina Salonen. Seuraavana heittopaikalla Lahden frisbee-klubia, Prodigia ja Powergrippia edustaen kilpailussa kolmantena plus 32 tuloksella Sini Lindholm. Paikalla Puska puttaajia edustaen kilpailussa neljäntenä plus 34 tuloksella Tiina Väisänen. Thank you.
hyvä. Thank you.
vaan. Hyvä. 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 Hyvä.
nousu toista kertaa putkeen. Nyt. Hyvä. Yes.
hyvää. Hieno. Hyvä.
paikka. Haastattelussa tuore Suomen mestari Henna Blomroos. Lyhyesti, miltä nyt tuntuu? Tuntuu oikein hyvältä ja ihan mahtava fiilis. Teillä oli tiukka taistelu käytännössä koko viikonlopun ajan. Miltä tuntuu taistella hyvää ystävää vastaan koko viikonlopun? No, meillä on erittäin hyvät välit silti, että vaikka meillä on tiukkaa radalla, niin meillä on radalla silti hauskaa ja me majoitutaan yhdessä ja meillä on aina hauskaa. Se ei vaikuta meidän väleihin tavallaan mitenkään. Erinomaiset urheilulliset välit. Kiitoksia. Kiitos. Suomen Frisbee Golf Liiton
avoimien luokkien Suomen mestaruudet on ratkottu täällä Keuruun isonheiton radalla. Ja ensimmäisenä hän ratkesi FPO-luokan mestaruudet, tai mestaruus ja muut sijat. Ja täten nämä palkinnot jaetaan ensin. Ja kolmanneksi tässä kilpailussa tuli puskaputtaajia edustanut Tinja Väisänen. Ja toiseksi tässä kilpailussa tuli Nummelan frisbee-seuraa edustava Evelina Salonen. Ja naisten avoimen luokan Suomen mestari 2019, Rauman frisbeetä edustava Henna Blomroos. Eli kiitos tästä. Tämä on aivan älyttömän hieno muisto tästä. Ja iso kiitos järjestävälle seuralle ja kaikille vapaaehtoisille, ketä tänne eteen tehnyt hommia. Rata oli mielettömän hyvässä kunnossa ja spottereita oli tosi monella väylällä. Sitten erityisen suuri kiitos Eveliinalle hienosta kilpailusta ja iso kiitos sponsorille Prodiskukselle. Kiitos! Avoimen luokan palkintojen jako seuraavana. Eli kolmanneksihan tuossa kilpailussa tuli Lahden frisbee-klubia edustava Mikael Häme. Ja toiseksi tässä jännittävässä kilpailussa tuli Talin tallaajia edustava Joona Heinänen. Ja avoimen luokan Suomen mestari vuonna 2019, Jyväskylän liitokiekkoilijoiden Oskari Wikström! Isot aplodit. Okei, eli kiitos mun sponsorille Discmanille. Sitten tosi iso kiitos iskelle ja äitille ja muutenkin kotiväelle, että jaksaa tukea ja tietenkin se pahoissa hetkissä jaksaa kestää sitä mun kiukuttelua. Ja kiitos kanssa kilpailijoille ja kisajärjestäjille ja
ratasuunnittelija Peksi Luomalle, kun teki niin hyvän radan mulle. Kiitos. Tuore Suomen mestari Oskari Wikström, pitkä viikonloppu takana. Pystytkö lyhyesti sanomaan, mitkä fiilikset jäi nyt tästä kilpailusta ja mitkä oli ratkaisuhetket? Aivan todella hyvä fiilis jäi tietenkin tästä kilpailusta. Ja, eipä tässä nyt sellaisia yksiä selkeitä ratkaisuhetkiä ollut. Mä sain tuossa hyvän johdon vikan kierroksen alkuun, niin sillä oli hyvä jatkaa eteenpäin. Ei tarvinnut ottaa liikaa paineita siitä, että joku olisi koko ajan lähellä. Tämä rata sopi mulle, se täytyy sanoa, että tämä oli kun mulle tehty tämä rata, että se auttoi voittoon. Aivan, loistavaa. Ei muuta kuin onnittelut Suomen mestaruudesta ja hieno viikonloppu. Kiitos.